Just talk. No niin, katsotaan, tässä on vielä ihmiset tulossa paikan päälle. Meillä oli hauskaa yrittää saada, oli tarkoitus isolta näytöltä tehdä tänään, mutta ei saatu tekniikkaa toimimaan sillä tavalla, joten tehdään perinteisellä tavalla, että mä jaan tästä. Mutta katsotaanpas. Eli äänen pitäisi kuulua ja ihmisten pitäisi nyt nähdä, mitä tässä tapahtuu, ja eiköhän me aleta aloittelemaan minuutin yli. Eli tervetuloa tähän Cludon webinaariin. Tänään puhutaan, mitä tarkoittaa relevantti hakukokemus. Ja tämä on liittyy aika paljon yleisesti sitten ihan siihenkin asiaan, että mitenkä ihmiset löytää verkkopalveluista etsimänsä asian. Mitenkä erityyppiset vierailijat saattaa erota käyttäytymisen osalta, milloin navigoidaan, milloin käytetään vaikka jotain chattibottia. Ja tietenkin sitten, että mihin suuntaan hakutoiminnallisuus on lähtenyt kehittymään viime aikoina. Ja tänään mulla on tarkoitus käydä läpi ihan konkreettisia esimerkkejä. Meillä on lyhyt puolen tunnin webinaari, eli tarkoitus on nostaa näitä esimerkkien kautta sitten antaa ideoita, ja sitten lopuksi käydään muutama asia, mitä on hyvä pitää mielessä sitten omaa verkkopalveluun ajatellen. Ja mä tiedän osallistujista, meillä on hyvin laaja kirjo, on julkiselta puolelta, on hyvinvointialueita, on kaupunkeja, yliopistoja ja sitten on ihan niin kuin yksityiseltä puoleltakin. Eli mä koitan antaa esimerkkien kautta kuvaa asioista, jotka pitäisi kuitenkin avata ideoita sitten isommassakin mittakaavassa. Ja voi esittää kysymyksiä itse webinaarin aikana. Mä en tiedä, kuinka paljon me keretään katsomaan niitä. Ja lopussa annetaan vielä yhteystiedot, mihin voi laittaa sitten kysymyksiä jälkikäteen, että voin katsoa ihan konkreettisesti, miten tämä vaikuttaa missäkin tilanteessa. Ja jos mennään vähän ajassa taaksepäin, mä ajattelin ottaa, miten hakukone toimii. Eli jos mietitään, mistä omakin hakukokemukset tulee pääasiassa, se on ollut Googlen kautta. Ja Google on tietenkin se kuuluisen hakukone. Aikana 90-luvulla oli paljon kilpailua sen osalla, mutta Google voitti keskittymällä käyttökokemukseen paljon. Ja tietenkin, että heillä oli erinomainen teknologia sillä taustalla, hyvä algoritmi, joka on iso salaisuus heille. Ja tässä mulla, mitä taustalla mä nyt jaan tässä. Tämä on hyvä esimerkki, jos menee Googleen ja lähtee hakemaan esimerkiksi tässä junamatka Oulu-Hel, mä oon kirjoittanut. Google ehdottaa relevanttia tuloksia tai ideoita, mihin mun haku voisi liittyä. Ja tämä on ihan hyvä idea miettiä sitten omalla sivustolla, minkä tyyppisiä vierailijoita siellä tulee. Ja aika harvoin vierailijat tietää juuri, mitä hän on etsimässä. Tietenkin jos haetaan vaikka jotain kaupunginvaltuuston päätöstä tai vaikka haetaan apurahaa johonkin, tai vaikka mennään verohallinnon sivulla, halutaan löytää joku lomake, silloin tiedetään tismalleen, mitä haetaan. Mutta niin kauan kuin hakusana liittyy tämmöiseen laajaluotoisempaan asiaan, niin on hyvä antaa ideoita. Esimerkiksi tässä mulla oli tarkoitus katsoa raidetta, mihin mun pitää mennä, kun mä sitten menen juna-asemalle, että mä löydän sen oikean raitteen. Ja alun perin mä en ajatellut etsiä tätä, koska mä ajattelin, että ei tähän löydy tuloksia. Mä olin vain kirjoittamassa junamatka Oulu-Helsinki. Mutta kappa siellä sitten Google ehdottaa, että siellä on raide olemassa, pysäkit myös. Eli tämä antaa niin kuin hyvää kuvaa siitä, että henkilö, joka on lähtemässä hakemaan, kun hän saa ideoita, tämä helpottaa hänen hakukokemusta ja sitä koko matkaa löytää oma asiansa. Ja tietenkin sitten kysymys, mitä ehdotuksia tuohon tulee. Tuleeko siellä esimerkiksi vaikka teidän sivujen otsikot, vai olisiko tässä parempi käyttää semmoisia hakusanoja, joilla ihmiset päätyy sitten sivuille. Eli hyvä miettiä vähän, miten tämä voisi toteuttaa. Ja sitten jos mennään eteenpäin, sen jälkeen kun me ollaan toteutettu haku, ja päästään tähän varsinaiseen hakunäkymään. Ja tämä on sitten varsinkin viime vuosina Google on lähtenyt muuttumaan siihen, että se ohjaa vähemmän ja vähemmän sinne juuri teidän sivuille sisältöä. Tietenkin SEO-optimoinnilla sillä on iso merkitys, kuinka hyvin ihmiset löytää sinne sivuille. Mutta tulee muistaa, että Googleen tulee enemmän ja enemmän mainoksia. On sitten ylärivinä tuolla tavalla, onko ne hakutulokset perinteisesti tapaan, vai onko ne sitten siellä tulosten välissä. Ja aika useinhan Google nykyään pyrkii jo siihen, että jos haen vaikka joku toimipaikkaa, uimahallia, onko se auki tai osoitetietoja, Google antaa suoraan vastauksen ihan Google-näkymässä. Eli vierailijat ei koskaan päädy sitä teidän sivulle varsinaisesti. Ja tämä mun mielestä lisää korostusta siihen, että jos voidaan vaikuttaa, että kun ihmiset päätee teidän sivuille, niin miten voidaan parantaa ja
optimoida se hakukokemus sillä kannalta. Ja miten tästä liittyy ehkä saavutettavuuteen? Jos miettii saavutettavuutta yleisesti, niin sehän tulee tietenkin tekniseltä puolelta paljon. Sitten puhutaan ymmärrettävyydestä ja helppokäyttöisyydestä. Tällöin saadaan tämä kokonainen kognitiivinen saavutettavuuspaketti. Jos miettii haun osalta, tekninen toteutus vaikuttaa siihen, että jos menen siihen hakukenttään, että se kertoo, että tämä on hakukenttä, sen sijaan, että tässä on tekstikenttä. Esimerkiksi on sellaisella sivulla, jossa on useita hakukenttiä, vaikka kun lomaketieto, kaikissa lukee vain syötä tekstiä tai tekstikenttä. Ei voi tietää, että mitä varten syötä. Eli tekninen toteutus vaikuttaa jotenkin saavutettujen kannalta, onko haku edes käytettävä. Ja toinen puoli sitten liittyy tähän kielelliseen saavutettavuuteen, eli kaikki tämä sisältö, mikä on kirjoitettu taustalla. Kuinka hyvä otsikkorakenne siellä on, minkälaista tekstiä siellä on käytetty aikanaan, ja kuinka hyvin sitten se hakumoottori osaa ymmärtää tätä sisältöä. Ja helppokäyttöisyys tietenkin tulee sitten ylipäätään, kuinka hyvin tämä on sujunut tähän asti. Filtteröinti. Mulla on aika paljon esimerkkejä filtteröinnistä ja sitten miten voidaan ohjata, helpottaa sitä hakumatkaa kohtapuoliin. Mutta yleisesti mä sanoisin, että saavutettavuuden kannalta haku on ehkä se tärkein tapa navigoida. Varsinkin tätä vaikkapa ruudunlukija ääriesimerkkinä sen sijaan, että kuuntelisi navigaation läpi. Se on aika pitkä kuuntelu sitten siellä. Eli aikuisen käytetään sitä hakua. Ja sitten haussa, kuinka älykäs se haun algoritmi on taustalla, vaikuttaa aika paljon kokemukseen. Se, että ymmärtääkö haku kirjoitusvirheitä, se, että pystyy kirjoittamaan juuri eksaktin hakusanan, saattaa olla aika haastavaa välillä. Puhumattakaan jostain yhdyssana-kirjoitusvirheitä kirjoittaa sanoja erikseen, kun tämä vaikuttaa siihen kokemukseen. Ja sitten jos haku on älykkäämpi, sehän alkaa ymmärtämään monisanahakuja, lausemuotoja, sanojen muotoja, ja sitten varsinkin jos kirjoittaa vaikka lauseita. Eli jälleen kerran tässä mennään sinne haun tekniselle toteutukselle, kuinka hyvin ymmärretään haun aihetta. Ja aika usein verkkosivujen sisäiset haut ei ole Googlen tasolla. Eli tämä vaatii aika paljon kehitystä ja suunnittelua, että saadaan esimerkiksi sanastoa toimimaan oikein. Ja esimerkki tähän voisi olla vaikkapa, jos kaupungilla sivustojen sisällöt on kirjoitettu, vaikka mainitaan kaupungintalo. Mutta mitä tapahtuu, jos joku kirjoittaa raatihuone? Ymmärtääkö se, että tässä nyt on synonyymi? Eli nouseeko sitten ne kaupungintalo-sisällöt sillä raatihuoneella kuitenkin esille? Vai pitäisikö tämä sitten syöttää kaikkien näiden sivujen sisältöön, mikä on aika iso työ? Eli jos on paljon sisältöä, erityyppistä sisältöä, silloin haun älykkyys korostuu paljon. Jos me summataan tämä saavutettavuuspuoli vielä siihen, että sanotaan, että mä oon haussa, mä esitän sen mun hakutermin ja saan tulokset esiin, niin tässähän vaikuttaa sitten, kuinka herkästi vierailee sitten uskoo, että tämä ensimmäinen hakutulos on relevantti, vaikka se algoritmin mielestä on. Eli kuinka tätä voidaan perustella siinä hakunäkymässä, ja mä sanoisin täällä, että menee helppokäyttöisyyden alle, että siinä on vaikka oikeita leimoja, mahdollista lisää tietoa, tai vaikkapa hyvä kuvauskenttä, mitä tämä pitää sisällään. Ja näistä mulla sitten on vähän tarkemmin esimerkkejä tulossa kohta. Ja tässä vaiheessa mä haluaisin puhua, että tähän tarkoittaa sitten relevantti hakukokemus. Miten tämä näkyy ja tuntuu. Ja iso osahan tässä on hakukokemukseen liittyen, että onko se sitten Googlen sisällä, eli vierailuko ei koskaan tule teille, tämä menee suoraan hakukoneoptimoinnin puolelle. Osa sitten, jotka tulee teidän sivuille, hakukokemus saattaa olla sitä, että hän hakee navigaation kautta, eli kuinka selkeä se on. Ja tietenkin sitten varsinainen se hakupainike oikeassa yläreunassa yleensä, mitenkä hyvin minä pystyn sieltä kautta kirjoittamaan ja saamaan tuloksia. Tai sitten osalla sivusta tulee sitten chattibotti sieltä alareunasta. Eli kuinka tämä hakukokemus näkyy, se on näiden kaikkien osien summa. Ja se, että miettii vaikka tilannesidonnaista hakukokemusta. Tähän riippuu, sanotaan, että mulla nyt on veljen polttarit Jyväskylässä toukokuussa. Eli mä nyt menen sinne Jyväskylän sivulle katsomaan, minkälaisia tapahtumia siellä on kyseessä viikolla. Sieltä mä selaan ja haluan saada vähän vaikutteita. Mua kiinnostaa yleisesti tapahtumat tiettynä ajankohtana tietyllä alueella. Tällöin mä saatan käyttää hakua, mutta saatan käyttää ihan navigaatiokin. Mutta jos mennään toisinpäin, mä tiedän, että esimerkiksi meillä on lauantaina
4. toukokuuta, silloin me halutaan tehdä jotain ulkoilmassa, niin silloin mä haen vaikkapa ulkoilmakonsertit Jyväskylä. Mä tiedän tismalleen, mitä mä haen. Tai jos mä tiedän, että siellä on tietty bändi vaikkapa olemassa, niin sitten mä haen sitä bändin nimeä. Mä oletan, että se ensimmäisenä hakutuloksena tulee tämä mulle relevantti asia. Eli mä haluan tässä vähän summata, että hakukokemus riippuu kuitenkin siitä tilanteesta ja tarkoitusperistä. Eli ei voida sanoa, että tietyt käyttäjät aina käyttää hakua, tietyt käyttäjät ei koskaan käytä hakua, tietyt käyttäjät ei koskaan tule sivuille. Tämä riippuu niin tilanteesta. Ja tämä on sitten, että missä päästään näihin käytännön esimerkkeihin. Tässä kohti tämä on meidän yksi kansainvälinen hyvinvointialue asiakkaana. Ja nyt mä oon hakenut hakuterminä täällä lapsista ja teini-ikäisistä. Ja hakutuloksiin, jos tulee otsikko, hammashoitoa, ja sitten puhutaan lapsista ja nuorista ihmistä. Se jo ymmärtää, että siellä on synonyymit kohdillaan. Mutta tämä nyt ei silti mulle niin kuin vierailana ole kovin helppokäyttöinen. Mä saan aika simppelit tekstilistat tähän, missä on paljon väliä. Vieläpä tämä nyt ei välttämättä anna mulle kuvaa, että haluanko mä klikata tätä ensimmäistä tulosta. Ja mitä tapahtuu sitten, jos siellä olisi vaikka vähän lisätietoja, esimerkiksi vaikka päivämäärä, tai antaa osviittaa, kuinka relevantti tämä artikkeli olisi mulle tällä hetkellä. Ja tämä on sitten ehkä kysymys, kannattaa vähän pelata omaan sisältöön. Minkälaisia lisätietoja, lisäelementtejä siellä voisi olla kuvaa, että minkä tyyppistä sisältöä tämä pitää sisällään. Ja jos mennään vielä vähän eteenpäin, samalla tapaa kuin Google toimii, Googlehan antaa aina URL-linkin, eli minnekä päädyn klikkaamalla tätä. Ja tässä sitten murupolut toimii aika hyvin, koska ne poistaa sitä URLin sälää pois. Eli antaa sen kuvan, että minkä tyyppisten kategorioiden alla juuri tämä artikkeli löytyy. Ja tämä helpottaa, että mua ehkä näkemään, että ehkä tämä ensimmäinen sivu ei ollutkaan se, mitä mä etsin. Mä halusin löytää sitten vaikkapa terveydenhuoltoa, en hammashoitoa. Ja sitten ihan viimeisenä lisänä vielä, että miten tehdään tästä hakukommista semmoinen, että sitä haluaa mahdollisesti käydä sellaista läpi, jos haluaa vaikka saada vaikutteita tai katsoa, minkälaisia tietoja siellä on. Yleensä kuvilla pystytään visualisoimaan aika paljon tulemaan semmoista freesimpää ilmettä tähän hakukokemukseen, joka auttaa sitten ihmisiä jaksamaan ja pitää sen mielenkiintoisen. Toinen esimerkki, mitä mä halusin, vielä unohdin tuossa loppupuolella. Tämä oli sitten, jos on kategorisointia, niin tämähän helpottaa sitten käyttäjää rajaamaan, nimenomaan jos haluaa vaikka löytää päätöksiä tai varata vaikka aikaa, tietyn tyyppisiä palveluita. Ja toinen esimerkki on sitten booking.comista. Mä otin tämän, koska meillä on sisartoimisto Minneapolisissa, niin mä pystyn käyttämään samaa esimerkkiä. Me ollaan Tanskasta, niin Tanskan kruunut näkyy täällä. Ja tämä on ääriesimerkki siitä, että jos on hakutulokset, jälleen kerran se algoritmi ajattelee, että tämä nyt on relevantein tulos mulle tässä järjestyksessä. Jos mä näen otsikon, kuvan, vaikka hinnan, tämä nyt ei hirveänä tässä asiayhteydessä kerro. Mua kiinnostaisi tietää, että kuinka monta, onko tämä per päivä, monelleko henkilöä tämä hinta on, ja sitten jos siellä on tämä lisätieto, esimerkiksi 4 yötä, 2 henkilöä, tämä on siis kokonaishinta. Mutta hei, onko tämä oikeasti kokonaishinta? Mitä jos siellä on maksullista aamupalaa? Mitä jos Wifi maksaa jotain lisää? Eli jälleen kerran, kuinka tämä informaatio kyseisellä sivulla voidaan kaikkein helpoiten nostaa sinne vierailijoiden käyttöön. Ja täällä tulee paljon lisää esimerkkejä, eli esimerkiksi vaikka minkälaisen ratingin tuo hotelli on saanut, missä päin se sijaitsee. Sitten jos mä haluan todella lähettää 2, alkaa vaikuttaa paremmalta. Ja sitten minkälaisia arviointia siellä sitten vierailijat ovat saaneet. Eli jälleen kerran, miten tämä teidän sivuston sisältö liittyy teidän vierailijoiden tarkoitusperiin. Ja samaan täällä nyt korostuu tämä filtteröinnin tarve, eli se, että voin valita tietyllä summalla, miten pääsen eteenpäin. Haluan mennä budjettimatkailulle, en halua käyttää paljon rahaa, tai sitten sillä on firmakortti auki, niin voin käyttää vähän enemmän. Haluanko ottaa puolison mukaan kenties, paljonko nämä hinnat vaihtelee. Ja paikka, jos ei ole mulle tuttu, kartta voisi olla aika mukava, puhumattakaan sitten, jos haluan ottaa apartmentteja sinne, että sillä voi ottaa koko perheen mukaan ja tehdä itse aamupalat. Eli idea tässä oli nyt näyttää, että hakunäkymät, ihan mitä tahansa palvelua käyttää, aika usein sillä mietitään, että mitenkä kaikki lisävitkuttimet voi auttaa. Ja tämä on sitten, missä kannattaa miettiä sitä kultaista keskitietä.
mikä palvelee oikeasti käyttäjiä, koska jos vastaavanlainen palvelu olisi vaikkapa hyvinvointialueella Suomessa, niin tämähän lävähtäisi silmään, täällä on paljon sellaista, mikä ei ole relevanttia. Eli mitenkä otetaan löytämään se oikea tieto, mutta miten pystytään auttamaan sitten ihmisiä rajaamaan omia löydöksiä, jos he etsivät aihealueittain tai eivät hae tismalleen juuri sitä lopullista lähdettä, koska he eivät tiedä, että mikä se oikea sana vaikka pitäisi olla. Ja tässä osassa mä haluaisin puhua sitten vähän enemmän tuosta ohjauksesta ja filtteröinnistä. Mulla on Tanskan insinööriliiton esimerkki, jossa ollaan lähdetty tekemään vähän tarkemmin kategorisointia sekä itse hakunäkymässä, eli kun kirjoitetaan hakusana, mutta myös sitten myöhemmin, kun hakutuloksia selataan. Ja syy on tälle, että he tietää aika tarkasti, että minkä tyyppistä sisältöä heillä on, mutta myös minkä tyyppisiä vierailijoita heillä on. Eli he ovat tehneet tämän personoinnin ja sen pohjalta rakentaneet haun. Eli että siellä on ylipäätään kategoriat, eli minkä tyyppistä sisältöä siellä on, koska he tietävät, että ihmiset usein menee vaikka hakemaan tapahtumia tai kursseja. Ja tämä nyt mä käyn kahdesti tämän esimerkit läpi. Eli ensimmäinen kuvaus nyt mä haluan näyttää, että erityyppiset sisällöt me ollaan tehty, että siellä on erinäköisiä sitä kategorisointia, että onko se tuommoinen ruudukkonäkymä, onko se matriisi, onko kuvaa, onko pelkkää tekstiä. Tämä on ihan sen takia, että heillä on niin erityyppistä sisältöä. Jos kaikki näyttäisi samalla kaavalla, se ei antaisi kovin hyvää kokemusta. Eli se, että he tietää, että omat sisällöt vaihtelee aika paljon. Ja idea tässä, että ensinnäkin annetaan näitä ehdotuksia, ja kun tullaan esimerkiksi vaikka ensimmäisenä tapahtumiin, täällä näkyy päivämäärä ja summa. Yleensä päivämäärä on tärkeä. Ja kurssissa taas ei ole päivämäärä, on vaan kustannus. Ja tietenkin kategoriallisesti, missä järjestys se tulee, riippuu hakusanasta. Mutta tämä kokonaisuus, että me voidaan valikoida, minkä tyyppistä sisältöä on ja mikä kannustaa sitten sitä loppuvierailijaa jatkamaan heille relevanttien sisältöjen löytämistä, tämä on yksi tapa vaikuttaa siihen. Ja toinen esimerkki olisi sitten, kun päädytään vaikka tapahtumiin, mitenkä varsinkin kategorioilla ja filtteröillä voidaan vaikuttaa siihen, että voidaan rajata omaa kävijäpolkua. Eli täällä päivämäärät on aika hyviä. Me ollaan tehty sillä tavalla, että päivämäärät tulee ainoastaan tietyn tyyppisten sisältöjen osalta. Ihan sen takia, että kun tullaan hakunäkymään, se ei ole täynnä valikoita. Eli mietitään sitä hakukokemusta. Minimalisoidaan asia, mikä ei ole relevanttia, pidetään se asia näkyvissä ja mahdollisesti laajennetaan, jos tämä vaikuttaa siihen käyttäjäkokemukseen positiivisesti. Eli vaikka tapahtumat, onko ne paikan päällä, onko ne nettitapahtumia, hybridejä, ajankohdat, ne on aika tärkeitä, puhumattakaan sitten, että noita eri paikoissa vaikkapa, että voidaan hakea ihan omalla alahaullaan. Ja nämä on jälleen kerran hyvin tilannesidonnaisia ja sisältösidonnaisia. Eli mä toivon, että tässä nyt tuli ajatuksia. Ja jos mä haluan tiivistää koko tämän webinaari-idean, oli se, että haku, tämähän riippuu aika paljon, että minkälaista sisältöä on. Jos me katsotaan booking.comin sisältöä, siellä on niin erityyppisiä hotelleja, sieltä löytyy muutakin verrattuna sitten vaikka hyvinvointialueen ja kaupunkien sivuille. Eli tässä kannattaa, te varmaan jo tiedätte parhaiten, että minkä tyyppistä kategoriaa siellä voisi olla. Miten tämä voisi helpottaa sitä hakukokemusta, koska haku on kuitenkin, tämä on se ainoa paikka, missä ihmiset kirjoittaa, mitä minä oikeasti haluan etsiä tältä sivuilta. Ja onko se sitten se tarkka hakusana, mikä usein tarkoittaa, että siellä on monisanahakuja tai jopa lauseita, kuinka hyvin se hakualgoritmi ymmärtää sitä haun aihetta verrattuna siihen, että jos haetaan tietyn tyyppisiä sisältöjä, tällöin olisi jo hyvä, että hakuehdotus kategorioita pääsen suoraan selaamaan tietyn tyyppistä sisältöä sitä kautta. Ja varsinkin kun puhutaan filtteröinnistä, mikä on relevanttia tietoa vierailijoille. Eli kuinka me voidaan sen haun aihetta ymmärtämällä, se on, että sillä on älykäs algoritmi taustalla, eli se tunnistaa synonyymejä, tunnistaa ne kirjoitusvirheet, tunnistaa sanojen eri taivutusmuodot. Tämä vaikuttaa paljon siihen koko kokemukseen. Ja useinhan haut, verkkosivujen sisäiset haut, ne toimii aika huonosti, koska se haun algoritmin kehitys, se vaatii paljon aikaa, paljon rakentamista, se on iso prosessi.
joka ei tapahdu noin vain. Mutta tämä kuitenkin vaikuttaa isommalla sisältömassalta. Jos siellä on vaikka useita eri sivustoja, pitää saada siihen samaan hakuun toimimaan. Tämä helpottaa sitä käyttäjäkokemusta. Ja tällä on sitten se oma painoarvo sitten vaikkapa saavutettavuuden näkökulmasta, että henkilö mahdollisimman helposti löytää sen relevantin tiedon. Ei tarvitse mennä hakutuloksissa 3. sivulle ja sieltä mahdollisesti löytää sen tuloksen. Mutta se on siellä kärjessä ja se indikoitaisi mahdollisimman hyvin, että tämä sisältö on relevanttia, että uskallan käyttäjänä klikata eteenpäin ja päädyn sinne tulokseen, minkä mä oikeasti halusinkin löytää. Eli tämä on sitten se viimeinen 3. osuus, mitä kannattaa miettiä, että kun tiedetään omat sisällöt, miten se on kategorisoitu, tiedetään, minne ihmiset päätyy vaikka web-analytiikan kautta, mikä on relevanttia tietoa vierailijoille, miten me voidaan sitten lähteä helpottamaan käyttäjää, että he voivat rajata tuloksia tai kohdentaa hakuja. Tämä riippuu tietenkin asiayhteydestä jälleen kerran, että jos on pienempi sivusto, jossa on vaikka hyvinvointialueet, halutaan, että ihmiset varaa aikaa netin kautta, niin käytetään sitä materiaalia. Ja tietenkin sitten, jos välttämättä hyvinvointialueella ainoastaan osassa pystyy varaamaan netin kautta, osassa pitää soittaa, miten me tehdään niin, että jos mä kirjoitan sen paikkakunnan siihen, haku voisi vaikka ehdottaa, että ennen kuin löydän lääkärin aikaa ja vaikkapa sieltä Oulusta, se voisi vaikka sanoa siinä relevanttina tietona, tiesitkö, että et voi varata netin kautta tähän paikkaan, soita tälle numerolle, koska sittenhän me tavallaan poistetaan se koko haun tarve, koska me ohjataan tieto saman tien siihen eteen ja me päästytään ehkä tähän, mihin ihmistä alkaa jo olettaa nykyaikana. Eli Google palvelee kertomalla vastauksen mahdollisimman helposti tai antamalla relevanttia tietoa. Ja samahan voi olla, että jos haen vaikkapa uimarantoja, tietenkin mä oletan, että haku nostaa uimarannat esille, mutta jos siihen samalla voisi saada vaikkapa, tässä on sinilevää varoitukset, ajantasaiset sinilevää varoitukset. Tämä olisi todella relevanttia sille käyttäjälle sen sijaan, että hän katsoo osoitteen, ajaa paikalle ja sitten huomaakin, että hei, täällä on sinilevä varoitus, emme pääse veteen missään tapauksessa. Tämä olisi päivän läpikäynti. Mä toivon, että tämä herätti ajatuksia. Ja jos teillä tulee kysyttävää, niin mä ajattelin, että parhaiten ehkä toimii laittamalla antti.korhonen@gludo.com. Voi olla ihan yleisellä tasolla, voi olla chattipoteista, itse hausta tai sitten navigaatiosta ja tuosta tilannesidonnaisuudesta. Voidaan myös katsoa sitten, mikä teidän tapauksessa on, minkälaiset kategoriat voivat olla järkeviä tai miten tämä vaikuttaa vaikkapa saavutettavuuteen kokonaisuuteen. Mä tulen myös tekemään tulevaisuudessa muutaman webinaarisarjan lisää. Oma tulee olemaan saavutettavuudesta ja oma tulee sitten olemaan tästä tilannesidonnaisuudesta. Eli milloin ihmiset käyttää hakua, milloin navigaatio toimii paremmin, milloin chatti toimii paremmin. Mutta mä ajattelin, kun tämmöistä ei ollut aikaisemmin järjestetty suomeksi, niin halusin järjestää. Toivottavasti tässä oli kiinnostavia asioita. Mulla ei ole tällä kertaa enempää. Katsotaan, saataisiko me ensi kerralla toimimaan tekniikka niin, että mä voin esittää hienolta näytöltä. Tänään piti olla vähän toisenlainen ratkaisu tähän. Ei mitään. Kiitos ja vaikka. Mä en osaa lopettaa. I don't know how to actually stop it. Because now it's hidden as, again, I don't have, I know it was